Päällikkö. Joo. Se lähti sieltä ja yksi vihollinen on tuolla päin, yksi vihollinen. Se piikkasi siitä äsken, mä en tiedä, mitä se skoutti. Se on oikeastaan ainut meidän huoli, koska ne muut ei pääse tuolta ylös. Pysytään vaan matalana ja... We're in the safe zone. Get ready for incoming. Tää on se viimeinen safe zone. Tuolta. Tuolta. Tuolta on kaksi. Mä en nää niin. Sama, toinen. Mä en nää niin. Jeltrek. Tuolta. Down. Shield track. Ylempi down, alempi shield track. Se on ton puun takaa. Ammu se pappuu vielä. Tule. Team wipe. Issi. Jäädän tänne. Jep. Setting charge. Yes.